No niin, ilta. Ei vittis kaivaa nenää tässä videolla, mutta nyt vähän kaipasen. Mutta, joo mä juon tässä, kun mä keitinkin iltakahvit, enkä lähtenyt nukkumaan niin kuin mä kirjoitin, että kun on pesula käyty, niin vois lähteä nukkumaan, niin en lähtenyt vielä nukkumaan. Hetkistä keittelin kahvia ja mua pyydettiin tekemään tämmönen video. Ja mulla on tässä nyt tabletilla tää Suomen presidenttivaalit 2018. Mä otan tän ihan huumorilla, tän testin ihan huumorilla. En ota vakavasti, kun en ole koskaan näitä ottanutkaan vakavasti. Niin tässä Suomessa on otettava käyttöön kansalaispalvelu, joka olisi myös, joka koskisi myös naisia. En osaa sanoa tohon mitään. Sitten seuraava kysymys oli, että Venäjän ja Suomen suhteiden ylläpitämän presidentin tärkein tehtävä. No, mä en osaa mitään tähän, että mä en oikein ole tähän perehtynyt tähän. No laitetaan täysin eri mieltä. Ei, laitetaan se tohon noin seuraavan sitten. Venäjä pystyy vaikuttamaan liikaa Suomen asioihin. Tohon mä en osaa sanoa yhtään mitään. Suomen pitää liittyä lähivuosina sotilasliitto NATO on täysin, ihan täysin eri mieltä, laitetaan siihen näin. Suomen pitää liittyä NATOon, jos Ruotsikin liittyy. Tohon mä en osaa sanoa yhtään mitään. Jos Viroon kohdistuu hyökkäys, Suomen tulee osallistua sen torjumiseen. Ei ole mitään hajua, laitetaan, että en osaa sanoa. Suomen presidentin pitää aktiivisesti tarjota apua kansainvälisten kriisien, kuten Pohjois-Korean kriisin ratkaisuun. Eri mieltä. Euroopan unionia on tiivistettävä liittovaltion suuntaan, esimerkiksi perustamalla unionille yhteinen puolustusprojekti ja valtiovarainministeri. Tohon mä en osaa sanoa ainuttakaan, mulla ei ole mitään hajua, siitä ei ole mitään käsitystä tai mitään, en ole perehtynyt. Tasavallan presidentin valtakausia pitää lisätä. No, tohonkaan mulla ei ole mitään sanomista. Presidentti voi muuttaa sisäpoliittisiin kysymyksiin, vaikka ne eivät kuuluisikaan hänen toimintaan. Tuohon kammalle ei ole mitään sanottavaa, kun en tiedä siitä mitään. Ei jos on tärkeää, että presidentin puolue poliittinen tausta näkyy hänen toiminnassa. No, laitetaan aika lailla samaa mieltä. Ehkä en osaa matinut, en tiedä tuohonkaan. Olisi voinut laittaa tätä eri mieltä, tai sitten en osaa sanoa. Onneksi semmoinenkin on, kun ei osaa sanoa, niin ei osaa sanoa. Eli tässä Suomessa on parempi näin sanoa, että näin. Suomen muuttuminen aiempaa monimuotoisemmaksi on hyvä asia. Tuohon mä en osaa sanoa yhtään mitään. Tässä on 30 kysymystä aika saatanasti. Sori vaan kielenkäyttö, mutta aika saatanasti kysymyksiä. Suomessa kannattaa panostaa erityisesti suurimpien kaupunkien menestykseen, koska se on avain koko maan menestykseen. Täysin eri mieltä. Ihan täysin eri mieltä. Suomessa pitää perustaa perustuslaki toimikunta, joka lakien perustuslain mukaisuutta ei arvioitaisi eduskunnassa poliitikoista. Eli en osaa sanoa siihen mitään. Jokaisen EU-maan on itse kannettava vastuu alueen
tulevista turvapaikanhakijoista. Just, se on totta. Se on kyllä totta. Ehkä, no ainakin minun kannaltani. Valtio on suojeltava Suomen kulttuuria ja kieltä ulkomaalaisilta vaikutuksilta nykyisessä enemmän. No, sitten maailman kaupan vapautuminen ja ihmisten vapaampi liikkuminen on hyväksi Suomelle. Tuohonkaan mulla ei ole mitään sanottavaa. Uskonto ja valtio pitää erottaa Suomessa kokonaan toisista, esimerkiksi luterilainen ja ortodoksinen kirkko, verotuksien ja eri uskontojen oppitunnit kouluissa on lakkautettava. En osaa tuohon ottaa kantaa. Uskotko? En osaa siihen sanoa mitään. Sukupuolien välinen tasa-arvo on Suomessa riittävällä tasolla. No, en osaa sanoa. Homo ja lesbopareilla pitää olla samat. En osaa sanoa tuohonkaan. Jos valtio tarjoaa turvapaikanhakijoiden vastaanottokeskuksen perustamista kotikuntaan, tarjous pitää hyväksyä. En osaa sanoa. Koulussa kohdellaan koululaisia liian leppoisesti. Tiukempi kuri tekisi kouluista parempaa. Täysin samaa mieltä. Perinteiset arvot, kuten koti, uskonto ja isänmaa, muodostavat hyvän arvopohjan politiikalle. Tuohon mulla ei ole mitään sanottavaa. Julkisia palveluja tulisi ulkoistaa entistä enemmän yksityisten yritysten tuottamiseksi. Täysin eri mieltä, ihan täysin eri mieltä. Jos tulee eteen tilanne, jossa... Jatketaan siellä, mä otan tästä vähän hörppyä kahvin. Tää on sitten tämmönen huumorilla otettu. Tää on huumorilla sitten. Tää ei ole meikäläisen, näin ei ole sitten tarvan huumoria meikäläiselle. Jos tulee eteen tilanne, jossa välttämättöntä joka leikata julkisia palveluita ja sosiaalitukia tai korottaa veroja, veronkorotukset ovat parempi vaihtoehto. En osaa sanoa siihen mitään, ei ole mitään kantaa. Suuret tulot ovat hyväksyttävä, joka erot ihmisten lahjakkuudessa ja ahkeruudessa voidaan palkita. En osaa sanoa siihenkään mitään. Nykyisen kaltaisen palvelut ja sosiaalietuudet ovat pitemmän päälle liian raskaita julkiselle taloudelle. En osaa sanoa siihen mitään. Talouskasvu ja työpaikkojen luominen tulisi asettaa ympäristöseudujen edelle silloin, kun nämä kaksi ovat keskenään riidoissa. En osaa sanoa siihen, mitä ei ole, oli hajuakaan. Ja sitten viimeinen kysymys. Kaikessa päätöksenteossa pitäisi arvioida vaikutukset ympäristöön ja tavallisessa luopua ympäristölle haitallisista hankkeista. No, aika lailla en osaa sanoa tai eri mieltä. Mä ei ole perehtynyt tähänkään. Olisiko nyt samaa mieltä vai eri mieltä? No, mä pistän, että en. En osaa sanoa. Se oli siinä. Mitä sitten täällä pitää tehdä? Katsotaan sitten. Löytyykö täältä se, mitä mä haen? Joo.
äänestyspuolueesi 2005 eduskuntavaaleissa ei ollut mitään, kun en äänestänyt. Niin mitä mä siihen laitan? No pistetään siihen ihan mitä vaan, kun mä en äänestänyt mitään. Täällä löytyy sekin. Yes. En äänestänyt löytyy täältä. Yes. Mikäs se täältä otetaan? En äänestänyt. Mikäs tota... Lukio kautta ammattikoulu. Kyllä lukio kautta ammattikoulu mulla on. Näytetään tulokset. Nyt katsotaan, menikö tää ihan. Näytä tulokset. Täällä tuli vastaus. Presidentinvaali 2008. Sinun ehdokkaasi Suomen tasavallan seuraavaksi presidentti on Laura Huhtasaari, perussuomalaiset. 69%. Muiden ehdokkaiden sopeutumis. No. Ihan jees. Vaikka mä en ota tähän kantaa, mutta en tiedä sitä, ketä mä olisin muuta äänestänyt. Näin. Semmonen oli meikäläisen presidenttivaali. Tämä näin ja tällainen se oli sitten tämä. Tämmönen ei tässä tullut sitten. Joo. Semmoinen. Sellainen tällä, mikä nyt sanotaan, sellainen oli presidentti, mikä tää nyt vaali kysely lomake sitten, että onneksi oli se, että en osaa sanoa. Niin se oli mun mielestä 5/5, kun mä en näistä politiikasta täällä hölläkäsen pöläystäkään, eikä mua edes kiinnosta. Se on nähty, että Suomen tavallisella kansalaisella ei näissä tai missään ole mitään arvoa, vaikka se kuinka äänestää ja antaa mielipiteensä, niin sillä ei ole painoakaan arvoa missään, vaikka se jotain sanoi, niin ei, ne ei mene kuuleviin korviin. Ne vaan on, että ei meitä kiinnosta tavallisten kadun tallaajien mielipiteet. Kun ei niitä kiinnosta, niitä ei kiinnosta. Sille vaan ei voi mitään. Mutta tämmönen oli meikäläisen tämä huumoritesti. Ja mennään hymyssä suin eteenpäin. Hymyilkää vaan. Ei muuta kuin kahvia naamaria. Tämmönen oli meikäläisen video tällä kertaa. Ei muuta kuin tsemppiä maanantain. Iltaan kaikille. Ei muuta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä. Tähän. Huumoria, hymyilkää.